kävely ammeeseen ja jätä ulko-ovi vähän raolleen. Kai otit mukaan kitaran ja grammarin, no hyvä sitten kotihipat alkaakin. Twist twist, Yeah, yeah. twist twist. Yeah, yeah. Kuka käveli jo keittiöön? Se on Tuuro, mutta kävelkö? Yeah, yeah. Ai mitä yksi tyttö täällä liikaa on. No älä ole rehuperse onneton. On tässä juuri sitä varten puhelin. Me sillä kyllä saadaan seuraa sullekin. Twist twist, Yeah, yeah. twist twist. Yeah, yeah. Matto lattialla vielä on. Mikä laiminlyönti suunnaton. Ei kukaan täällä kyllä ole nälkäinen. 200 litraa jääkaapin takaisin. Hei sisältö on poissa kinkkupaketin. Se Turokosen söi, no niinpä tietenkin. Twist twist, twist twist. Paras juttu kyllä nyt kai ois, että syödään muutkin pois. Se on kova paikka laulamaan. Ja kylläpä se laulaakin tosiaan. Ja levyjä kun täytyy vähän jäädyttää, niin silloin onkin kitaralle aikaa. Ja twist twist, twist twist. Hei, joko alkaa kello olla paljonkin. Kai täytyy sitten piste panna hippoihin. Ja kai te jäätte vähän mua auttamaan. Kun mikään täällä nyt ei ole paikallaan. Twist twist, twist twist. Minne mennyt joka iikka on? Tää on sekasoppu posketon. Täällä on nyt tapetit, se on mennyt ihan huonoon kuntoon.